Yksi esimerkki häirinnästä oli tapaus, jossa henkilö piti ikkunassaan niin sanottua natsien hakaristilippua. Erityisesti juutalaisvähemmistöön kuuluvat henkilöt kokivat tämän syvästi loukkaavana ja otti meihin yhteyttä. Veimme asian yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakuntaan, joka päätti, että kyse oli yhdenvertaisuuslain vastaisesta häirinnästä. Häirintä on yksi syrjinnän muoto. Häirinnällä tarkoitetaan sitä, että henkilöä esimerkiksi seksuaalisen suuntautumisensa takia hänen ihmisarvoa loukataan. Ja tämä voi kohdistua sekä tähän yksittäiseen henkilöön että siihen ryhmään, mihin henkilö kuuluu. Syrjintä on se, kun jotakin henkilöä kohdellaan hänen henkilökohtaisen ominaisuutensa takia, kuten vammaisuutensa, uskontonsa, etnisyytensä, mukaan lukien ihon värinsä, takia epäsuotuisammin ilman, että tälle erilaiselle kohtelulle on hyväksyttävä syy. Romanin elämä Suomessa verrattuna valkoisten suomalaisten elämään se on hyvin poikkeuksellista. Meillä ei ole kaikkia samoja mahdollisuuksia ja oikeuksia. Lain mukaan toki on, mutta käytännössä ne ei toteudu. Se näkyy esimerkiksi siinä, kun me haetaan asuntoa tai työpaikkaa. Me puhutaan peruspalikoista, mistä rakennetaan normaali, hyvä, turvallinen arki. Ne on semmoisia, missä romani kohtaa syrjintää. Aamulla, kun mä olen lähdössä kotonta ulos, niin mä myös valitsen, että minkälaisen takin mä laitan päälleni. Jos mulla on semmoinen perinteisempi romanitakki, niin se tarkoittaa myös sitä, että mä joudun kuunnella mahdollisesti rasistisia huuteluita ja myös kohtaamaan rasistisia asenteita enemmän. Sitten jos mulla on vaikka huppari päällä, niin mä pääsen paljon helpommalla. Jokin aika sitten tuli esille, että poliisit on pitänyt helsinkiläisistä romaneista laitonta rekisteriä, mihin ollaan merkattu, että ketä on liikkunut ja missä ja minkälaisilla autoilla esimerkiksi. Ja se on ollut pitkään, se on ollut monta vuotta käynnissä tämä tietojen kerääminen. Ja se on väärin, mutta kuitenkin sitä on voitu tehdä, koska romaneihin kohdistuva erityistoimet, rasistiset toimet ja asenteet, niin ne on Suomessa vielä normi tosi monelle, että meitä saa kohdella eri lailla. Häirintään pitää puuttua. Eri toimijoilla, kuten koulutuksen järjestäjillä, työnantajilla, urheiluseuroilla ja viranomaisilla on velvollisuus puuttua häirintään. Me toivoisimme, että meille ilmoitettaisiin häirinnästä, koska ainoastaan silloin voimme puuttua siihen.